Tervetuloa Ranuan opistolle. Tämä opistoympäristö on varmaan sinulle tuttu heinäkuisista opistoseuroista. Mutta ootko ajatellut, millainen tämä opisto on kouluna, jossa eletään ja asutaan lukuvuosi 100 muun opistolaisen kanssa? Seuraavien minuuttien aikana pääset tutustumaan opistomme elämään. Opistossamme on 5 eri opintolinjaa. Kielilinja, kädentaiteen linja, kuvataidelinja, viestintälinja sekä erityislinja. Kielilinjalla tärkeimmät oppiaineet ovat englanti, ruotsi ja kansainvälisyystieto. Voit suorittaa myös lukion kursseja tai korottaa peruskoulun arvosanoja. Kielilinjalla saa suoritettua 5 lukion kurssia ja ne on psykologia, sitten on enkkua ja ruotsia ja matikkaa ja äikkää, kaikkia 1 kurssi. MKK on siis maailmankansalaisuuden kypsyyskoe ja mä oon tehnyt sen aiheesta ilmastonmuutos. Siitä on oppinut aika paljon, kun on etsinyt tietoa kaikista eri asioista. Kielilinja on semmoinen hyvä peruslinja ja siitä on hyvä jatkaa sitten lukioon. Vanhan ja kuuluisan kädentaitojen linjalla eläneen sanonnan mukaan jokainen työ pitää purkaa vähintään kerran. Topias, ootko sä joutunut purkaa sun töitäs? No en. Tekeminenhän lähtee hyvästä suunnittelusta. Suunnittelu on tärkeää myös kädentaitojen linjan muissa pääaineissa. Niitä ovat tekstiilityön lisäksi tekninen työ ja kotitalous. No, mä oon aina tykännyt tehdä käsillä kaikkea ja tekninen työ on ollut aina lemppariani koulussa. Haastavin projekti on ollut täällä nojatuoli-keinutuoli. Ja ei aina tiennyt työn edetessä, että miten jatkan ja mitä seuraavaksi pitää tehdä. Ei siinä auttanut muuta kuin tehdä vaan. Käsillä tekemisessä minua kiehtoo se, että näkee heti työn tuloksen ja aina kun saa jonkun projektin valmiiksi, tulee hyvä mieli. Mun toiveammatti on arkkitehti tai rakennusinsinööri ja täällä on päässyt itse suunnittelemaan ja toteuttamaan omanlaisia projekteja. Mä uskon, että niistä on mulle hyötyä tulevaisuudessa. Kuvataidelinjalla pääsee kehittämään omaa kuvallista ilmaisuaan. Ja kun suunnittelee ja taiteilee monenlaista, oppii visuaalista luovuutta, jota arvostetaan nykyisin monenlaisissa ammateissa. Elikkä me täällä kuvataidelinjalla meillä on maalausta öljyllä tai akryylilla ja sitten kuvanveistoa, tarkoittaen vaikka kivenveistoa tai kipsitöitä tai keramiikkaa tai muita savitöitä. Sitten meillä on piirustusta ja sitten opiskellaan värioppia. Mieleenpainuvinta varmaan oli tehdä oma pää kipsistä, eli ensin piti veistää savesta ja sitten tehtiin kipsimuotti siihen. En ole ikinä tehnyt mitään kipsistä, niin se oli tosi mielenkiintoista, miten se piti rasvata se muotti ja sitten valaa se sinne ja sitten sai ottaa se irti. Mä tulin just taidelinjalle sen takia, että mä halusin kehittyä taiteen saralla ja tulla paremmaksi maalaajaksi ja sen lisäksi saada kokeilla eri tekniikkoja. Erityislinjalla opetellaan itsenäistä elämää ja arkielämän taitoja. Opiskelu tapahtuu tiiviissä yhteistyössä ohjaajien ja kavereiden kanssa. Ryhmässä opitaan ottamaan toisia huomioon ja kohtelemaan kaikkia tasavertaisina ryhmän jäseninä. On oppinut opiskella matematiikkaa, äidinkieltä, liikuntaa, englantia, kansalaistaitoa. Kansantaidossa olen oppinut pesemään pyykkiä. Maanantaina meillä on ATK:ta, tiistaina meillä on kyksiä.
Keskiviikkona meillä on kansalaistaito. Kioski pitää mennä on rankkaa, mutta hauskaa. Hei, muuten paljon kello on. Viestintälinjalla opetellaan ilmaisemaan asioita niin, että sanoma menisi mahdollisimman hyvin perille. Ja näitä viestintäkeinojahan ovat tietysti elekieli, kirjoitetut tekstit, puhuminen, kuvat, videot. Siis tällä linjalla vahvistetaan aiemmin opittuja viestintätaitoja sekä tutustutaan uusiin muotoihin ja medioihin. Esimerkiksi radiotyö on monelle aivan uutta. Opisto Radio. Tervetuloa viettämään iltaa Opistoradion parissa. Juontajana tänään on Nina Isopahkala ja äänitarkkailijana Johannes Manninen. Aivan ensimmäiseksi Louna Kotimäki keskustelee lentämisestä amerikkalaisen opiskelijan kanssa. Täällä viestintälinjalla mulle ihan uutena oppiaineena tuli radiotyöt. Olen saanut olla tekemässä radio-ohjelmaa ja olen juontanut suorassa lähetyksessä ja ollut äänitarkkailijana. Mä oon tykännyt siitä, että meillä on kuvaviestinnän tunneilla opetettu kaikkia kamerajuttuja. Sitten mä oon sitä kautta kehittynyt ihan hirveästi nyt valokuvauksessa. Ja mun ottamia kuvia on laitettu lehteen ja tälleen. Mä tykkäsin siitä, että meillä oli sellainen 2 viikon viittomakielen kurssi. Ja siellä opin kaikennäköistä uutta. Mä oon saanut ihan hirveästi itsevarmuutta. Ja uskallan sanoa nyt omia ideoita ja pitää puheenvuoroja, jos semmoisen tarve on. Apostoli Paavali käsitti rukouksen tärkeyden. Joka linjalla on siis omat painopisteensä, mutta linjoilla on myös yhteisiä aineita, kuten uskontoa ja tietotekniikkaa. Myös valinnaisaineita on runsaasti kaikilla linjoilla. Kuoro on yksi suosituimmista valinnaisaineista. Opiskeluun kuuluvat myös teemapäivät ja joskus kokonaiset teemaviikot. Esimerkiksi lumenveisto on perinteinen teemapäivän aihe. Vapaa-ajan viettoon opisto tarjoaa mahtavat puitteet. Iltaisin ja viikonloppuisin on usein tarjolla ohjattua toimintaa, mutta voi myös itse päättää, mitä tekee vapaa-ajalla. Opiston sisätiloissa tai ulkona voi harrastaa monipuolisesti liikuntaa. Esimerkiksi pallopelejä tai frisbeegolfia, lenkkeilyä tai hiihtoa tai luistelua ja jääkiekkoa ulkojäällä tai Ranuan jäähallissa. Rento yhdessäolo ja vaikkapa laulaminen on myös mukavaa ja suosittua vapaa-ajan ohjelmaa. Lyhyt kurssit on toinen päälinja tässä opiston toiminnassa. Ja meillä on vuosittain noin 90 kurssia, joihin osallistuu reilu 3000 kurssilaista. Kurssilaiset tulee pääosin tänne oppimaan, virkistymään ja myös saamaan toisilta vertaistukea. Esimerkiksi maatalousyrittäjien kurssilla ne kurssilaiset kertoo, että oli kiva kuulla, miten toiset on selvinneet edellisen kesän vähän heikosta kesästä. Kurssit on suunnattu kaikenikäisille, erilaisille ryhmille. Me järjestämme muun muassa harrastekursseja, kielikursseja, sitten ammatillisia kursseja, myös elämäntaidon kursseja ja ne ovat pääasiassa tämmöisiä sukujen kursseja, joissa opitaan sitten suvuhistoriaa ja opitaan tuntemaan suvun jäseniä. Miksi kannattaa tulla opistoon kurssille viikonlopuksi tai jopa asumaan ja opiskelemaan koko talveksi? No ainakin siksi, että ihminen oppii ja kehittyy vuorovaikutuksessa toisten kanssa. Kansanopiston valttina on yhteisöllisyys. Ja yhteisöllisyyteen kuuluu myös opiston taustayhteisö. Merkittävä osa opistotyön varoista tulee aktiivisilta taustayhteisön jäseniltä.
Kiitos tästä tuesta ja mukavaa, että vietit hetken kanssamme. Olet lämpimästi tervetullut opistoon opiskelemaan tai vierailemaan Ranuan talvipäivillä tai opistoseuroissa. Lisää tietoa esimerkiksi opistoon hakeutumisesta saat osoitteesta www.rakrok.net.